Minun nimeni on Mikko Sivonen ja tämä on ohjelmasarja Koko kansan kirjasta. Tässä ohjelmasarjassa olemme käyneet Raamatun kertomuksia ja kuinka ne liittyvät toisiinsa. Raamattu kertoo meille yhden kokonaisen kertomuksen Jumalasta itsestään, hänen hyvyydestä ja hänen pyhyydestä, jonka hän on laittanut esille luomakunnassaan. Se toisaalta kertoo kertomuksen myös synnin karmeudesta ja iljettävyydestä ja epäjumalan palveluksesta ja perimmältään kuinka Jumala palauttaa oman hallintavaltinsa ja pyhyytensä ja hyvyytensä tänne luomakuntaan oman poikansa Jeesuksen Kristuksen elämän, kuoleman ja ylösnousemuksen kautta. Olemme päässeet tässä kertomuksessa jo 8. osaan ja tässä 8. osassa keskustelemme Uuden testamentin teksteistä, apostolien teoista sekä kirjeistä, jota sieltä löytyy. Täällä studiossa mukana keskustelemassa tänä taas on Pasi Turunen, teologian maisteri ja Patmos lähetyssäätiön toiminnanjohtaja ja tunnettu raamattuopettaja. Tervetuloa. Tervehdys, Mikko. Ja toisena keskustelijana Vesa Ollilainen, Ryttylän kansanlähetysopistosta teologian tohtori ja myös raamattuopettaja sieltä. Tervetuloa. Kiitos. Aluksi haluan myös mainostaa tai kertoa näistä kirjoista, jotka liittyy tähän ohjelmasarjaan hyvin tärkeällä. Pasi Turusen ja Petri Mäkilän toimittama Jumalan sana, inspiroitu ja erehtymätön. Tässä löytyy artikkeleita useilta henkilöiltä. Tämä on hyvä kirja, jota rohkaisen kaikkia katselijoita tutustumaan tähän. Ja sitten Vesalta, joka on tehnyt myös väitöskirjan Jeesuksen vertauksista, on ilmestynyt sitten 4 erilaista kirjaa, joka liittyy Uuden testamentin teksteihin, lähinnä evankeliumin teksteihin, mutta myös näihin kirjeisiin. Lunastus, evankeliumi ja elämä, Jeesuksen ihmetteot ja Jeesuksen vertaukset. Rohkaisen kaikkia katselijoita tutustumaan näihin kirjoihin. Jälleen tähän ohjelman aluksi, niin katsotaan yksi The Bible Projectin tuottama animaatio tästä aiheesta. We all long for the world to be good, for people to live in peace, act with love and justice, but there's a problem. Something compels us humans to constantly wreak havoc and destruction instead, and we call this evil. And from the Bible's point of view, evil ruins things in at least 2 ways. There's a direct effect of our evil, like when someone steals from another person, they've created injustice. Yeah, therefore, you know, they owe something to make it right. But there's another indirect effect of evil, because they've also ruined the environment of the relationship, creating a lack of trust, there's emotional damage. It's like vandalism, and they need to make that right, too. Now, many people believe, hey, God is good. He should be the one to just get rid of all the evil in the world. But let's be honest. I mean, the evil that I see everywhere out there, it's the same evil that's inside of me. We have all contributed, and we keep doing it. And so this kind of puts us in a bind. If God's going to rid the world of evil, he'll have to get rid of us. And this is what's so remarkable about the story of the Bible. This God is so good that not only is he going to rid the world of evil, he's going to do it without destroying humanity. So how is he going to do that? Well, early in the story of the Bible, we're introduced to this practice of animal sacrifice, which I know, it seems weird to us, but for the Israelites, it was a very powerful symbol of God's justice and of his grace. So remember, I'm a contributor to the evil that's in the world. I should be removed. But God is allowing this animal's life to be a substitute. It's symbolically dying in my place. And the biblical word for this is atonement, which means to cover over someone's debt. But there's a second part to this ritual. Remember, evil also causes this relational vandalism. And in the Bible, this idea is described as polluting or defiling the land and making it unclean. So the priest would symbolically wash away the vandalism by sprinkling the animal's blood in different parts of the temple. So the animal's blood is cleaning things? Well, remember, this is a symbol, and it's a symbol that we're not used to. The blood represents life. And the sprinkling of the blood is this representation of how God is cleaning away these indirect consequences of evil in their community. In the Bible, this process is called purification.
And so the temple and the land now become a clean space where God and his people can live together in peace. So this ritual makes things right between Israel and God. And more than that, the Israelites experience God's love and his grace through these symbols. And by being forgiven, ideally, this would compel them to become people of love and grace too. Right, that's the ideal, but it wasn't always happening. Right. So the prophet Isaiah, for example, he talks a lot about this. He opens his book by saying that the continual sacrifices of the Israelites had become meaningless because they were also allowing great evil in their midst, ignoring the poor and the oppressed. Even the Israelite kings were distorting justice. But Isaiah looked forward to a day when a new king from the line of David would come and deal with evil, but in a surprising way. The king would become a servant. And not just serve, but also suffer and die for the evil committed by his own people. And his life would be offered as a sacrifice. And this is the promise Jesus believed he was fulfilling. He's the king of Israel suffering and dying on the cross. In fact, Jesus himself used Isaiah's words when he said that he came to serve and give his life as a ransom for many. And that word ransom refers to a sacrifice of atonement. And so all over the New Testament, we hear about how Jesus' death was an atoning sacrifice for us. It covered the debt that humans owe God for contributing to all of the evil and death in his world. But the New Testament authors also talk about Jesus' death as providing purification. And so we hear about Jesus' blood as a symbol of his life, having this ability to wash away the vandalism that evil has caused in us and around us, so we can now live at peace with God. So that's the meaning behind Jesus' death. But there's more to the story. Yeah, the New Testament makes this powerful claim that Jesus' death was not final. He rose from the dead. And so he's the sacrifice who broke the power of death and evil, which means that he lives on to offer his life to anyone who will accept it. He is the perfect sacrifice to which all the previous sacrifices were pointing all along. So because of Jesus, the early Christians stopped participating in the ritual of animal sacrifice. But they were given new rituals. There are two that Jesus taught his followers to perform. The first is called baptism. Just as Jesus died, so going into the water becomes this personal connection you now have to his death. And in coming out of the water, you, so to speak, come back to life with Jesus. So baptism is the sacred ritual that joins your story to Jesus' death and his resurrection. The second ritual is called the Lord's Supper, which is a reenactment of Jesus' last meal with his disciples, and he used bread and wine to portray his coming death as a sacrifice. And so now, followers of Jesus, they take the bread and the cup regularly to remember and to participate in the power of Jesus' death and in his life. So these rituals, they remind us of God's love and encourage us to live a life of love and grace. But they do more than that. They connect us to a new life source. The very power that brought Jesus back from the dead is the same power that can deal with the evil in our own lives and transform us into people who lead lives of love and peace. Me löydämme nyt sitten Uuden testamentin teksteistä, apostolien teoista ja Paavalin kirjeistä ja myös muista kirjeistä sitten, kuinka tätä Jeesuksen kuolemaa ja ylösnousemusta selitetään ja mitä se tarkoittaa hänen seuraajilleen. Pasi, apostolien teot, mistä apostolien teot puhuvat? Apostolien teot aloittaa siitä, mistä evankeliumit tavallaan päättää. Joku on sanonut, että apostolien teot on ensimmäinen kirkkohistoria, koska se lähtee siis tilanteesta. Sehän on Luukkaan kirjoittama. Sama, joka on kirjoittanut meille Luukkaan evankeliumi, niin sitten hän aloittaa apostolien teot tämmöisellä klassisella sanoa, että edellisessä kertomuksessani kirjoitin. Ja sitten hän aloittaa siitä tilanteesta, jossa Jeesus opettaa ylösnousemuksen jälkeen opetuslapsia ja varustaa heidät lähtemään viemään tätä evankeliumia, josta puhuttiin aikaisemmassa jaksossa. Ja mikä evankeliumi on? Evankeliumi, se on ilosanoma Jeesuksesta, syntien sovittajasta, jonka Jumala on lähettänyt maailmaan. Niin viemään tämän sanoman kaikkelle maailmaan. Ja sitten tullaan helluntaipäivään, josta tämä sanoma lähtee liikkeelle, kun seurakunta lähtee viemään sanomaa eteenpäin. Ja kuljettaa meidät aina sitten tilanteeseen, jossa Paavali merimatkoillaan ja lähetysmatkoillaan on jäänyt Roomaan
kotiarestiin. Tarina päättyy siihen, että hän on vielä elossa, mikä viittaa siihen, että ilmeisesti apostolien teot on kirjoitettu vielä Paavalin elinaikana, että häntä ei ollut niin kuin kirkkohistorian myöhemmin tietää kertoa, meille mestattu siinä vaiheessa. Ja apostolien teot sanoo, että siellä kun hän on vankilassa, niin hän avaa kuulijoilleen, kuinka Jeesus täyttää kaikki kirjoitukset vanhasta nimenomaan testamentista. Joo. Mitä muuta me voidaan tietää apostolien teosta tai mitä se kertoo? No, apostolien teot oikeastaan kertoo siitä, kuinka se vanhan testamentin lupaama evankeliumi julistetaan eteenpäin. Se on sama Kristus. Vanha testamentti katsoo kohti Kristus, joka tulee sovittaa maailman synnit. Uusi testamentti kertoo Kristuksesta, joka sovitti maailman synnit. Ja vanhassa testamentissa katsottiin kohti Kristusta, uskottiin tähän lupaukseen hänestä. Ja uusi testamentti kertoo samasta Kristuksesta, lupauksesta hänestä, eli tämä evankeliumi, hyvä uuden, johon ihmisiä sitten kutsutaan uskomaan. Ja apostolien teot kertoo sitten siitä, miten tämä sanoma menee eteenpäin koko valloittaa hiljalleen koko Rooman valtakunnan, lähtee Jerusalemista, menee Samariaan ja menee sitten ikään kuin maan ääriin asti. Se kertoo kyllä myös sitten siitä, minkälaisia taisteluja käytiin sitten tämän evankeliumin suhteen sillä tavalla, että onko evankeliumi sidottu vain yhteen tiettyyn kansaan, juutalaisiin, koska Messias tulee juutalaisten keskuudesta, heillä on temppeli, heillä on ympärileikkaus, heillä on vanha testamentti, siis pyhät kirjoitukset. Onko Jeesus vain juutalaisten pelastaja ja pitääkö ihmisistä tulla juutalaisia, jotta he voivat sitten saada osallisuuden tästä pelastuksesta? Ja apostolien teot kertoo meille, että ei tarvitse. Sitten apostolien teot kertoo meille myös siitä, että kuinka paljon vaivaa vaatii evankeliumin eteenpäin vieminen. Eli siis nämä välien selvittelyt, Paavalin lähetysmatkat, kaikki se työ, mitä hän siinä tekee, niin se niin kuin, että vaikka siis evankeliumi kertoo sitä, mitä Jumala tekee meidän puolestamme. Ja samalla meidät kutsutaan kertomaan tätä evankeliumia eteenpäin ja elämään sitä todeksi ja todistamaan muille. Ja se niin kuin tietyllä tapaa vaatii siis itsensä likoon laittamista. Se ei ole sellaista, mikä on luontaista meille. Se ei ole sellaista, mitä ihmiset heti ymmärtää. Se joudut tekemään hommia sen kanssa. Ja Pietari teki paljon hommia sen kanssa. Paavali teki paljon työtä sen asian kanssa. Ja apostolien teot näyttää meille, kuinka Jumala niin kuin valitsee ihmisiä käyttöönsä ja heidän kauttaan vie evankeliumia eteenpäin. Ja se on siltä olla myös hirmuisen rohkaiseva meille, jos ajatellaan, jos niin kuin apostolien teot yksinkertaistaan, niin sillä on kaksi päähenkilöä. Pietari ensimmäisessä osassa ja Paavali toisessa osassa. Ja Pietari oli se mies, joka kielsi Herransa 3 kertaa. Ja tästä henkilöstä tulee jo vain henkilö apostolien teossa. Se on tosi lohdullista, että meilläkin on toivo. Ja sitten Paavali, joka vainosi kristittyjä ja mitä ilmeisemmin oli hänen kädensä, oli niin kuin verellä tahratut. Hän syyllistyi, hän edesauttoi ainakin siitä, että kristittyjä tapettiin uskonsa tähden. Ja hänelle Jeesus ilmestyy ja hänestä tulee pakanoiden apostoli. Eli se niin kuin opettaa sitä, kuinka Jumala, ei hän etsi niin kuin niitä kuninkaita ja suuria hallitsijoita ja menestyjiä, vaan ottaa epäonnistuneita ja kaiken niin kuin pilanneita ihmisiä ja jopa omat vihollisensa ja tekee heistä välikappaleita, niin kuin muuttaa heidän evankeliumin voimalla ja sitten lähettää heitä jakamaan tätä evankeliumin voimaa eteenpäin. Ja heidän heikkoutensa tulee se astia, jota Jumala käyttää. Kiitos, Pasi. Kun tuossa mä kysyt sitä, että mikä tämä evankeliumi oli, niin se on mielenkiintoista nähdä, kun luetaan apostolien tekoja ja nimenomaan apostolien julistusta ja saarnoja, kun he opettavat. Siellä on monta saarnaa. Siellä on monia tämmöisiä. Tietysti kuuluisin, yksi on tämä apostolien 17 Paavalin puhe Areopagilla. Ja voisi tiivistää että kaikissa näissä puheissa niin kuin ytimenä on sama totuus, mikä tuli sitten kirjassakin vastaan siitä, että Jumalan lupausten täyttymyksenä Jumala lähetti Jeesuksen, joka kuoli kirjoitusten mukaan ja nousi ylös 3. päivänä kirjoitusten mukaan. Siis kirjoitusten täyttymys, Jeesuksen sovituskuolema ja kuolleista nouseminen muodosti sen julistuksen, apostolisen julistuksen ytimen myöskin apostolien teossa. Ja nämä apostolit, jotka tarkoittaa siis sanaa lähetetty, niin olivat valmiita pistämään omaa elämänsä jopa kuolemaan tämän sanoman puolesta, koska heillä oli toivo ylösnousemuksesta. Ja he olivat nähneet Jeesuksen. He tiesivät, että niin kuin, tämä on totuus. Eivät he voi sille mitään. Jos he joutuvat sitä hengellä maksamaan, olkoon sitten niin, mutta he eivät voi puhua muuta kuin siitä, minkä he ovat nähneet siellä, ja kuulleet. Siellä on tämä klassikko lausahdus juuri, kun jotkut apostoleista on ruoskittu siellä ja heitä on niin kuin vakavasti niin kuin varoitettu, että älkää enää puhuko tästä. Sori vaan, mutta me emme voi olla puhumatta siitä, mitä olemme nähneet ja kuulleet.
Ja jos ajatellaan, että mitä he ovat nähneet ja kuulleet Jeesuksen elämässä, opetuksissa, kuolemassa ja sitten vielä ylösnousemuksessa, niin eihän se nyt voi niinku olla hiljaa. Ja sitten vielä se, että jos heidän mestarinsa joutuu vihatuksi tämän sanoman, että hän rakastaa maailmaa täydellisesti ja silti hänet tapetaan, niin jos hän ei, se on seuraajien tie, heidänkin tulee kantaa ristiä. Eli Uudessa testamentissa sitten apostolien tekojen jälkeen on kirjeitä, Paavalin kirjeitä 13 ja sitten muita kirjeitä 7-8. Mikä on näiden konteksti, missä nämä kirjeet ovat saaneet alkunsa? Pasi. Seurakunnalla oli erilaisia kysymyksiä, jotka tietysti nousi myöskin siitä, että mitä tämä kaikki nyt merkitsee. Ja seurakunnalla herää erilaisia odotuksia, jo osa niistä on käytännöllisiä kysymyksiä, mutta Paavali pyrkii myöskin vastaamaan seurakunnille ja opettamaan, että mitä Jeesuksen kuolema ja ylösnousemus merkitsee. Näin se Paavalin kirjeessä. Sama tietysti sitten myöskin Johanneksella ja Pietarella, jotka siis avaa sitä, että mikä on tämän evankeliumin merkitys tavallisen kristityn elämälle juuri tässä ja nyt. Miten se koskettaa erilaisia kysymyksiä? Siis mehän, kun nyt evankeliumi on annettu, siis jos mä ajatellaan neljää evankeliumia, se on niin kuin se taitekohta, käännekohta ihmiskunnan historiassa ja sen takia se saa keskeisen roolin Uudessa testamentissa, sulla on neljä evankeliumia. Sitten kun mietitään, että mitä tämä sanoma tarkoittaa ikään kuin tänä päivänä, kun vanha testamentti, siis Mooseksen laki on siltalla vanhentunut, että ei ole uhripalvelusta ja niin edelleen, niin Paavalin kirjeet on siltalla meille niin kuin erityisen ajankohtaisia, koska niin kuin avaa meille tätä todellisuutta, että mitä se tarkoittaa olla Jeesuksen seuraaja ja hänen omansa, miten me eletään tässä maassa, miten me suhtaudutaan esivaltaan. Ja sitten myös se tosiasia, että kun evankeliumi kaikessa ihanuudessaan kuitenkin on sellainen, jonka ihminen luonnostaan turmeltaa hyvin helposti ja hukkaa hyvin helposti. Me aina ryhdytään rakentaa, me otamme omia Jumalia, me ryhdymme pelastaa itseämme omilla ansioilla, me rakennamme jonkinlaista menestysteologiaa, että sitten kun saadaan paljon rahaa ja paljon tapahtuu, niin sitten siellä on niin kuin todellisesti risti läsnä ja niin edelleen. Niin, siis pakkoa siitä on muistuttaa, että mikä se evankeliumi oikeastaan oli ja kuinka se on niin kuin läsnä siellä vanhassa testamentissa ja miten, niin kuin, mitä kaikkea, miten niin kuin vedetään niin kuin niitä lankoja siihen nykyhetkeen, että miten se kaikki on saanut täyttymyksensä Jeesuksessa ja minkä takia sun ei tarvitse palata juutalaisuuteen, miksi Jeesuksessa sulla on jo kaikki, mitä sä tarvitset kaiken vainon ja kärsimyksen keskellä vankilassa ja ahdistuksessa ja minkä takia sä tämän Jeesuksen kanssa voit kulkea elämässäsi ja niin kuin omalta osalta tarvittaessa laskee kaiken. Pitää kaikki roskana, koska sulla on Kristuksessa kaikki. Että niin kuin tämä evankeliumin niin kuin sanoma ja sen ikään kuin tuominen siihen ihmisen todelliseen elämään, siis ei ainoastaan informaationa, vaan siis julistettuna sana, joka itsessään on voimallinen kasvattamaan meitä. Niin tämä on niin kuin sitä, mitä Paavali ja Uuden testamentin kirjeiden kirjoittajat tekee. Joo, Pasi, jos ajattelee apostolien tekoja, niin siellähän nousee kysymys muun muassa siitä, että kun Jumala oli antanut nämä lupaukset nyt Israelille ja Jeesus oli Israelin luvattu messias, niin mitä tehdään nyt näille ei-israelilaisille, ei-juutalaisille? Pitäisikö heidän tulla juutalaisiksi, vähän niin kuin Vesa tuossa viittasi, ja tätä ratkottiin esimerkiksi apostolien tekojen 15. luvussa. Ja myöskin kirjeessä tämä kysymys tulee vastaan, koska sitten seurakunnan elämään tuli sellaisia, tietysti sen ymmärtää siinä kulttuurisessa tilanteessa, jossa monet Jeesuksen uskovat olivat alun perin juutalaisia, siis valtaosa seurakunnasta oli juutalaisia itse. Mikä on heidän suhteensa vanhan testamentin Tooraan ja sen säädöksiin, ja mikä on varsinkin seurakuntaan heidän rinnalleen tulevien ei-juutalaisten niin kuin suhde sitten näihin juutalaisiin säädöksiin. Ja tätä rajankäyntiä käydään esimerkiksi roomalaiskirjeessä ja erityisesti galatalaiskirjeessä, jossa Paavali ei niin kuin sano, että juutalaisten pitää tai tarvitsee heittää juutalaisuutensa taakse, koska juutalaisuuden luvattu messias on siis Kristuksessa tullut. Mutta toisaalta hän sanoo, että pakanoiden ei tarvitse tulla ensin juutalaisiksi, ympärileikata itseänsä lähteä elämään niin kuin juutalaisten tapojen mukaan voidakseen kokea pelastuksen Jeesuksessa, vaan Jeesuksessa pelastus tarjotaan niin juutalaisille kuin ei-juutalaisillekin uskon kautta Jeesukseen. Ja nämä on hirveän tärkeitä niin kuin rajankäyntejä, joissa samalla myöskin sitten kirjeissä kirkastuu ja koko ajan niin kuin hiotaan sitä, että mitä tämä Jeesuksen tuleminen, kuolema ja ylösnousemus merkitsee käytännössä niin juutalaisten kuin ei-juutalaisten elämään. Ehkä voisi sanoa sillä tavalla, niin kuin vähän toisin sanakäänteen, että kirjeissä on kyse siitä, siis kyse niin kuin puhtaan evankeliumin varjelemisesta. Että mitä se nyt oikeasti on, että tuodaanko siihen mukaan niin kuin omat teot tai Mooseksen lain noudattaminen, onko Jeesus vain hyvä ihminen vai onko se ihmisen, onko niin lihaan tullut
tullut Jumala. Ja kirjassa niin kuin koko ajan käydään tätä välienselvyyttä, että mikä se oikeastaan on. Ja se niin kuin havainnollistaa meille sen, että tässä maailmassa jatkuvasti joudutaan taistelemaan hyvän ja puhtaan evankeliumin puolesta. Se on itsestään selvää, että jatkuvasti tulee niitä uusia enkeleitä kertomaan, mikä se evankeliumi on oikeasti. Että kyllä tämä on totta, mutta siitä puuttuu jotain oleellista. Ja sitten se ikään kuin lisäs on, se vie pohjan koko siltä aidolta alkuperäiseltä evankeliumilta. Ja sen takia Paulin pitää, niin kuin, ja Johanneksen ja Pietarin, kun ne kirjoittaa, niin aina palata takaisin. Tämä on se alkuperäinen, tämä nyt oikeasti on se sanoma, se ei ole tuo siitä ja siitä syystä. Ja tätä niin kuin taistelua, tätä opin niin kuin ikään kuin selventämistä ja alleviivaamista ja sen puolustamista ja apologian tekemistä, niin tämä, niin kuin, tämä ilmapiiri on läsnä Uuden testamentin kirjassa hyvin vahvasti. Pasi vielä lyhyesti tästä. Joo, siis apostolien teossakin on tämä klassinen kysymys, että mitä minun pitää tehdä, että minä pelastuisin. Se kysymys teoista ja tätä rajankäyntiä suhteessa niin kuin tekoihin vai puhtaasti Jeesuksen luottamisen välillä, niin kuin kirjeessäkin setvitään. Toisaalta sitten muistetaan myöskin samalla siis se, että esimerkiksi nyt varsinkin Paavalin kirjeessä, mutta myöskin Pietarilla ja Johanneksella, niin ei he sanoa, että esimerkiksi hyvien tekojen tekemisellä ei ole mitään merkitystä. Mm-hmm. Ehkä sen kaiken voisi summata näin, että Paavali Tiituksen kirjeessä sanoo, että ne ovat hyviä ja hyödyllisiä ihmisille, vaikka niiden merkitys ei ole pelastava eikä sellainen, että Jumala edessä mä voisin sanoa, että kun mä olen tehnyt tarpeeksi tekoja tai jos mä olen tehnyt jotain tiettyjä laintekoja, vanhan testamentin tooravaatimen tekoja, sit mä olen pelastettu. Joten tietyllä tavalla kirjassa käydään rajanvetoa siihen, että mitkään tämmöiset ulkonaiset hyviksi lasketut teot eivät riitä ihmistä pelastamaan, mutta teolla on merkitystä sitten sen uuden Jeesuksessa koetun pelastuselämän ilmitulemisena ihmiselle. Koska elämässä. Evankeliumi tuli vapauttamaan meidät synnin orjuudesta ja vanhurskautus, eli Kristuksen hyvä oikea elämä ja kuolema luetaan meidän hyväksemme, niin eikö Paavali monessa kirjeessä nimenomaan aloittaa selventämään, mikä tämä evankeliumi on, ja sitten kirjeen lopussa sanoo, että koska tämä on totta, just näin, niin tällä on tietyt implikaatiot nyt, miltä tämä uusi elämä alkaa näyttää, vaikka se ainakin omalta kohdalta on harmittava hidasta se muutos, mutta onko jotakin esimerkkiä tästä, että kuinka hän niin kuin rakentaa tämän uuden elämän sille Kristuskalliolle? No kyllähän esimerkkejä on paljon. Mulla ehkä tulee mieleen Jakobin kirje ja sitten tuo yksi esimerkki Paavalista esimerkiksi ensimmäisessä korinttalaiskirjassa kirjoittaa siitä, että te olette Pyhän Hengen temppeli ja sen takia te ette voi sekaantua niin kuin prostituutio tämän tahansa, että pitäkää se temppeli kunniassa, ettekö te ymmärrä, että teidät on lunastettu Kristuksen omiksi. Hän niin kuin siis paaluttaa sen, että te olette ostettu Kristukselle, te ette kuulu itse, te kuulutte hänelle. Ja sen takia älkää saastuttako sitä temppeliä. Se on niin kuin tämmöinen ikään kuin johdannan siitä, että mitä seuraa evankeliumista sun elämässä. Koska tosiasiahan on siis se, että vaikka me olemme, kun me uskomme Jeesukseen, niin toisaalta vanha on kadonnut ja uusi on tullut tilalle ja me olemme täydellisesti Jumalalle kelpaa, eli vanhurskautta. Asema on siinä, mutta se todellisuus on se, että niinku toisaalta se on niinku taistelu, se on työtä. Meissä asuu se vanha minä, joka jatkuvasti haluaa ottaa voiton meistä. Ja sen takia meidän täytyy, niin kuin vanhat kristit sanoo, niinku ristiinnaulita tätä meidän lihaamme. Me teemme sitä tekemällä hyviä tekoja, koska meidän luontainen taipumus on keskittyä itseemme ja uskosta seuraavien hyvien tekojen tarkoituksena on palvella lähimmäistä, eikä meitä. Jakobin kirjassa taas se näkökulma on siis siinä, että jos sanan oikeasti kuullaan, eli jos oikeasti kuullaan, mitä se kertoo Kristuksen ja hänen työstään, niin se johtaa myös siihen, että me oikeasti tehdään se. Että se usko ei jää näennäiseksi, se tulee todelliseksi. Se ei ole pintapuolista, vaan se menee sydämeen ja se laittaa sut. Että niin kuin, siis toisaalta sekä ilossa toimimaan, että kun minä olen saanut tämän kaiken, niin minä voin omalta osaltani laittaa kaikkeni likoon. Kun minä olen saanut kaikki anteeksi, minä voin antaa anteeksi, jotka on minua vastaan rikkoneet. Mutta sitten toisaalta myös kuuliaisuudesta, että kun minulle on annettu Kristus, niin kuinka monen voisin halveksua hänen käskyjään? Kuinka minä voisin hylätä hänen isänsä tahdon, joka on ilmaistu 10 käskyssä? Miten minä voisin sylkeä häntä kasvoille uudestaan? Miten minä voisin halveksua häntä ja niin kuin ristiin aloita hänet uudelleen. Eli tämä niinku sekä niinku auliisti että sitten kuuliaisesti on läsnä kirjeessä, että miten meidän tulee niinku kristittynä toimia. Ja sitten ehkä senkin vielä näkökulman lyhyesti, että ei ole kyse vaan, että meille ei anneta vain yleisiä periaatteita, vaan meidän opetetaan niinku hyvin yksityiskohtaisesti. Se kuuluu tähän langenneeseen ihmiseen. Me tykätään, että annetaan hyvä periaate, rakastakaa toisiaan. Sitten me voidaan vapaasti määritellä, miten se me halutaan. Mutta kun Paavali opettaa kirjeessä, että
rakkauden kaksoiskäsky on ilmaistu 10 käskyssä. Jos mietit, miten sä rakastat lähimmäistä, niin lue käskyt. Sieltä se käy hyvin ilmi, ja kun sä niiden äidät työstät sydäntästä, niin sun riittää tekemistä loppuelämäksi silti. Jaakobin kirjeen ehkä semmoinen ydinajatus voisi tiivistää siihen, että kun hän sanoi, että usko ilman tekoja on kuollut, niin se ajatus on siis siinä, että miten sellainen usko, joka ei millään tavalla näy teoissa, eroaa sellaisesta uskosta, jota ei edes ole todellisesti olemassa. Ja sen takia hän rohkaisee ihmisiä, että sen elävän uskon Jeesukseen tulisi jollakin tavalla se näkyä kristi-ihmisen elämässä. Ei koskaan tietenkään täydellisenä. Ja sen takia tietysti kirjatkin korostaa sitä, että kristityt ovat monella tavoin niin kuin vajavaisia ja lankeavat ja eivät tavoita niitä ideaaleja, joita Uudessa testamentissa Raamatussa heille asetetaan. Mutta pyrkimys kunnioittaa Jumalaa ja kunnioittaa Kristuksen sanoja, elää hänen opetustensa mukaan, niin sitä merkitsee opetuslapseen elämä. Uskoa tiettyjä asioita Jeesuksesta ja elää hänen opetustensa mukaan. Yksi sellainen jännä puoli vielä kirjeissä on se, että niin kun, yhdessä kirjassa Paavali sanoo suurin piirtein tällä tavalla, että pyrkikää kaikessa hiljaiseloon. Ja siis siinä niin kun tämä ajatus, että kirjeissä meitä, siis toisaalta meitä kehotetaan niin kuin olemaan aina valmiita vastaamaan ja viemään evankeliumia eteen, mutta sitten kuitenkin myös arvostamaan ja näkemään Jumalan työ ja siunaus elämän arkisissa, yksinkertaisissa, kurjissa asioissa. Että on Jumalan hyvää palvelusta siivota roskat ja kasvattaa lapsia ja pestä heidän vaatteensa ja pyrkiä rauhaan kaikkien kanssa. Et se on niin kuin, se on sitä Jumalan hyvä tahto ja se opettaa meille niin kuin siis sitä, kuinka Jumala kätkee siunauksensa siihen pieneen ja rumaan ja heikkoon. Ja siellä niin kuin, paitsi oppia niin kuin kuuliaisuutta ja uskollisuutta vähässä, myös nähdä, kuinka Jumala sen kautta siunaa. Maailman ei tarvitse tehdä sitä kaikkea hyvää, mitä me saadaan aikaiseksi. Et jokaisen ei tarvitse olla Billy Graham, mutta Jumala näkee sen, kun sä annat sen yhden lasillisen kylmää vettä yhdelle näistä pienemmistä. Ei lehdet kerro siitä, mutta Jumala näkee sen. Ja tähän uskollisuuteen näissä pienissä asioissa kirjat myös kutsuu. Näistä kirjeistä olisi kiva jutella pitempäänkin, koska niihin on niin paljon kätkettyä sitä totuutta Kristuksen työstä ja ylösnousemuksesta ja sen iankaikkisista seuraamuksista. Lyhyesti, mikä on teidän suosikkikirjeenne tai katsojille, mistä kirjeestä sanot, että aloittakaa tästä vaikka tänään luettavaksi? 20 sekuntia molemmille. Kyllä mä ehkä roomalaiskirjeen heittäisin ihan ensimmäisenä kehiin. Se on hyvin, hyvin antoisa ja rikas ja nimenomaan kirkastaa tämän evankeliumin ytimen. Roomalaiskirja. Mä tykkään filippiläiskirjeestä. Paavali kirjoittaa vankeudessa kärsimyksen ja vaikeuden keskellä, kuinka äärettömän suuri ja ihmeellinen evankeliumi on ja kuinka niin kuin ristillä roikkui Kristus, mutta ristillä roikkui voittaja. Se on kirjassa läsnä. Tämä on myöskin roomalaiskirjassa mukana. Mutta se on tiivistettynä siinä. Jos jaksaa roomalaiskirjat, niin sitten filippiläiskirja. Kiitos paljon Pasi ja Vesa, että tulitte keskustelemaan erittäin tärkeästä asiasta. Mikä on evankeliumi ja kuinka se alkaa ilmetä ihmisissä. Hyvät katsojat, rohkaisen teitä tarttumaan ehkä tänään Raamattuun ja lukemaan ensimmäistä kertaa tai 10. kertaa roomalaiskirjeeseen tai filippiläiskirjeeseen tai muihin kirjeisiin Uudessa testamentissa. Juuri Jumala on ilmoittanut itsensä näissä kirjoituksissa. Ne ovat todistuksia, silminnäkijätodistuksia myös Jeesuksen Kristuksen elämästä, kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Tämä on Koko kansan kirja ja minun nimeni on Mikko Sivonen.